Mun viimeisessä osassa tätä varastosta unelmien työhuoneeksi projektia mä jopa yllätin itseni ja sain samana kalenterivuonna listat kiinnitettyä seinään. Laitoin lattian listoiksi peruspuulistat, mutta seinään ja kattolistoiksi kokeilin nyt ensimmäistä kertaa styroksilistoja. Seinälistat aluksi mallailin maalariteipillä. Ihan hatusta heitin noin suunnilleen mitat, mutta ne riittävät siihen, että osasin sitten niiden perusteella ostaa tarvittavat materiaalit. Laitoin ensin kattolistat, niitä mä aluksi sahasin jiirisahalla, mutta totesin, että ne on sen verran pehmeitä, että sahalaitoisella keittiöveitsellä sai paremmin nurkat leikattua. Kiinnitin kaikki listat asennusliimalla. Tiedän, että nämä listat tulevat toivottavasti olemaan niin monta 10 vuotta seinässä kiinni, että toivottavasti asennusliiman irrotus on sitten sen ajan ongelma, jos näitä pitää joskus saada irti. Kattolistojen jälkeen laitoin lattialistat. Nämä olikin hieman hankala saada jiiriin sahattua, kun seinät eivät ole ihan tasan 90 asteen kulmia. Koitin eka kertaa ikinä muotoon leikata kuviosahalla noita listojen liitoskohtia, mutta se olikin niin katastrofaalinen yritys tällaiselta amatööriltä, että suosiolla sitten vain sahasin jiirilaatikolla jiiriin ja tuli ihan tarpeeksi hyvät. Sitten pääsin hauskaan osuuteen, eli seinälistoihin. Tämäkin oli ensimmäinen kerta, kun tein näitä. Ensin piirsin seinään liitutussilla ja vatupassilla viivat, mihin sitten liimasin nuo listat kiinni seinään. Olisi kyllä ollut helpommin maalata ne ensin ja sitten vasta liimata. Ja sitten tarvittaessa vetää yöllä kerrosmaalia päälle. Nyt menin laskuissa sekaisin, mutta vedin ehkä 7 kerrosta maalia päälle. Tuo tarttui tosi huonosti. Ehkä tartuntapohjamaali oli se pohjalla ollut myös fiksua. Mutta lopulta tuli tosi kivan näköiset. Nyt työhuone on enää muutamia viimeistelyjä vaille valmis. Pitääkin kutsua seuraavaksi sähkäri irroittamaan tuo kauhea loisteputkilamppu, jotta saan kattorosetin ja nätimän valaisimen asennettua.